siinä on mistä tulee yksi, että järjestetään aivan kiinni, että katsotaan niin lahtaan tuolla loittaa, että kolme minuutin ukkari, kun hyvin tämä neljä. Palataan näistä Jyväskylä, mutta viisi sesiä, Raaliskoski, Jyväskylä, jota kuusi maan, vanha aiseen, Jyväskylä, jota seitsemän riin, Koskinen, Jyväskylä, jäljellä kahdeksan, neljä mies, vaan kolme. Ja liikkamäärä mennä kohdalla 7 erään voittoa. Ja jos käy kuva kampalaisuuteen erään tai 4 erään, niin jos turvallista kohdalla.